nyt lähdetään Kupsi HJK-peli Helsinki Bolt Areenalle. Tämänkertaiset snacksit. TE-makkat. Tää on varmaan siinä ABC-kuortissa, jossa teille käy. Ja pidämme siinä 3 varsin tauon ja sitten jatkamme kohti Helsinkiä. Mä oon jakanut niitä isoja roskapusseja sinne. Että laittakaa ne tyhjät purkit ja pullot ja mitä teille sattuu mukana olemaankin. Niihin ja sitten pieniä pussia on täällä jaossa, mikäli tarvitset. Sitten muistuttaisin yhdestä pienestä asiasta. Muistakaa käyttää niitä turvavöitä. Nyt Tuomo lähtee, mukavaa matkaa. Tiedote vaan enemmänkin tiedote, joka koskee tätä meidän liikkumista. Ajateltiin pistää tämmönen klassinen bussin tulosvetoveikkaus pystyyn, niin moniko olisi alustavasti kiinnostunut osallistumaan pieneen tulosvetokisailuun ja voi osallistua myös mobiilipeillä, ei tarvii olla niin kuin käteistä pikkuhiluja. Nyt ollaan tultu ABC-kuorttiin ja täällä 45 minuutin tauko ja kerros hampurilaisateria otin. Banchai. Sunnuntaipäivä. Jengi kiskoo märkää täällä. Thank you.
Kups pelaa todella hyvää futista. Tilanne 1-1. Peli on päättynyt 2-2, tiukka skapaa ja ihan hyvä reissu. Nyt sitten bussilla kotiin päin ja jos sitä yöllä on perillä ja huomenna töihin. Siellä se loppuukin loma. Joo, toivottavasti tykännyt näistä videoista nyt kun on pystynyt tekemään ja katsotaan saako nyt lisää tehtyä vielä nyt työoreessa. Joo, 3. kertaa tänne polnittyssä. Aamulla työmaalla ei ratsia. Kotata putoa. Se on hyvä. Pysähdytään siinä, mä katson paljonko pidetään taukoa, kun pitää tankata tää auto, että haittaako teille, puhuko minä vai puhuko joku muu? Niin, että tuota, haittaako teitä, jos mä ajan sinne tankille, jaksatteko kävellä siitä matkakeitolle, vai pitääkö? Ei, ei jakseta. No sitten, ollaan pidempi tauko. Ei haittaa. No niille, jotka menee duuniin, niin varmaan vähän haittaa. No mitä mennään? Helvetin pitkä pysähtyminen matkakeitolla. Jatketaan vasta 8:40. Tää on muutama kesä ja kallaa vettä. Kallaves, kallaves, järvi, järvi. Paluumatka oli aivan hirveä. Siinä kuitenkin 13 tuntia, niin puoli yhdeltätoista aloitti nuo toiset fanit jo ryyppäämään ja ryyppäsivät vielä bussissa siinä ilta 11 aikoihin. Ja mölyisivät ja laulovat ja huutivat koko sen bussimatkan se 6 tuntia. Niin
oli aika rankkaa. Vaikka oli vasta melukuulokkeet, niin ei silti niinku peittänyt kaikkea sitä melua. Peli oli hyvä, viihdyttävä, laadukas ja totta kai kannustus oli hienoa ja hyvä, mutta ei tollanen oikein kiinnosta katsoa tollaista NS-sekoilua.